vai Ano? Oh. Kuvataan kamera, te zoomataan vessa. Ja te olette Animekonissa. Te olette myöskin anime-musiikkivideokilpailussa, jota olette tässä katselemassa. Ja kuten tuossa alussa oli varoitus, niin varsinaista ikärajaa näille ei ole tehty, mutta jotkut näistä videoista voivat sisältää väkivaltaa ja voimakasta kielenkäyttöä. Eli varoitettakoon ne jokainen, päättäköön itse, haluaako sitä olla seuraamassa.